nyt me ajattelimme tehdä niin, että koska meillä olisi ollut puheenvuoro näille elokuvan tekijöille, että tulevat mukaan tähän paneeliin ainakin aluksi. Ja Anna-Mari Isola, meidän erikoistutkija, vetää tätä paneelia. Meillä on ilo saada, mitä pitäisi tehdä osallisuuden lisäämiseksi paneeliin, Tarja Filatov, kansanedustaja, professori Heikki Hiilamo, ja sitten otetaan mukaan Linnea Partanen ja Jermu Lakka sekä Anna-Mari, autatko, että kuka meillä vielä tämä herrasmies täällä on mukana? Jaakko Blomberg. Joo, näin. Ja pahoittelen tosiaan kaikille, jotka katsoo tätä videovälityksellä, että oli kova meteli siellä teillä, mutta toivottavasti jaksoitte pysyä langoilla. Olkaa hyvä. Niin paneelisti, tulkaa tänne eteen ja valitkaa vapaasti paikkoja. Ja meillä on muutamia mikrofoneja, jotka sitten kiertävät teillä. Yleisö saa osallistua sitten alun jälkeen keskusteluun kysymyksillä ja kommenteilla. Joo, toivot, ole hyvä, tule mukaan. No Jaakko, kyllä sä voit tulla hetken päästä. Okei. Ja tämä paneeli vähän elää tässä, koska Jaakko joutuu lähtemään opetus- ja kulttuuriministeriön purkamaan normeja tapaamiseen, joka on alkanut tai alkaa 3:00, niin hän lähtee siitä sitten jossakin vaiheessa pois. Ihan ekana mä haluaisin näitä meidän elokuvan tekijöiltä kysyä, tai Linnealta ensinnäkin, että sä oot ollut selkävaivojen takia kuntoutustuella jonkun aikaa. Kuntoutustuellahan saa tienata vajaa 700 € kuukaudessa ainakin vähän aikaa, sillä tavalla, että se vaikuttaa siihen tukeen varsinaisesti. Ja sä oot myös tehnyt sitten viime aikoina jonkun verran duunia sen kuntoutustuen kylkeen. Miten sä niin kun, sanoisit omasta kokemuksesta, että miten hyvinvointivaltio ja yhteiskunta, ihmiset ylipäänsä voisi tukea ja auttaa siinä, että pystyisi jotenkin niin kuin ansaitsemaan vähän lisää tai että niin kuin pääsisi elämässään siihen suuntaan eteenpäin, mitä itse haluaa. Joo. Eli mun mielestä tuossa kuntoutustuessa on se, että voi tienata niin kuin jonkin verran ennen kuin se tuki sitten katkee, niin mun mielestä pitäisi olla kaikissa tuissa, koska sitten jos joutuu olemaan sillä tuella, niin sit silloin sä et voi tehdä mitään, mistä saisit niinku palkkatuloa, koska sitten sun katkee se tuki. Että se pitää olla, niinku, että se palkkatulo pitää joko kattaa sen koko tuen määrän ennen kuin sä voit siirtyä sinne töihin. Että se on silleen tosi huono. Ja sitten tuosta, kun puhuttiin tuosta terveydenhuollon eriarvoisuudesta, niin sitten mun kohdalla esimerkiksi on mennyt silleen, että mä olin 2010, kun mä aloin hakea diagnoosia mun selkään. Mä sain sen 2011, sitten mä jäin 2012 sairaslomalle, sitten mä olin 2013 koko vuoden sairaslomalla. 2014 mä sain vasta sellaista oikeat kuntoutusta, joka niin kuin auttoi mua, niin kuin tulee parempaan kuntoon ja auttoi sitä mun selkää tulee paremmaksi. Ja sitten nyt 2015 mä oon niinku ollut osatyökykyisenä. Että sitten niinku, et toi, että miten paljon olisi niinku menee sitä aikaa siihen, että saa sen diagnoosin ja sitten vielä saa sitä oikeaa hoitoa, niin et se on ihan älyttömän kallista ja se aika on ihan turhaa. Niinku, se menee ihan hukkaan, koska sitä hoitoa ja diagnoosia, niitä joutuu vaan odottelemaan. Ja sitten mä uskon silleen, että työttömiä ja niin kuin just osatyökykyisillä ihmisillä, niin siinä alussa on tosi kova tarve päästä sinne töihin ja on tosi kova halu päästä sinne. Mutta sitten kun niitä tukia ja niitä asioita joutuu koko ajan venailemaan ja joutuu venailemaan, että pääsee jonnekin kuntoutukseen tai työtoimintaan tai mihin tahansa, niin sitten koko ajan se halu alkaa hiipua. Ja jossain vaiheessa niin kuin ihmisillä, ketä mäkin tunnen, niin menee jossain vaiheessa se, että mä en jaksa enää, että mä en halua edes mennä. Että niin kuin siinä alussa se halu on tosi kova ja sitten sitä pitäisi silloin niin kuin saada nopeasti sitä tukea ja sitä hoitoa.
ja päästä nopeasti niihin toimenpiteisiin, mutta usein niitä joutuu venaan niin kuin monia kuukausia, jopa vuosia, mikä on tosi, tosi huono tilanne. No sitten sä puhuit lounalla siitä, mitä oli Sakarikin toi esiin tästä sosiaalihuoltolaista ja muista laista, että ne kuulostaa niin kuin, hyvältä ja oikein suuntaisilta, mutta että se on, siellä on jotakin niin kuin ristiriitoja ja käytännön ongelmia niiden suhteen. Joo, että mitä tuossa Eveliina esitti tuossa alussa, niin ne oli kaikki sellaisia tavoitteita, mitä niin kuin mäkin olen koko ajan halunnut ja mä olen niin kuin toivonut, että mä voisin saada niin kuin sen mukaista palvelua, kuin mitä siinä, niissä tavoitteissa on. Mutta sitten se, että sitä oikeasti saa, niin se on mun mielestä niin kuin tosi kaukana. Et sit, mitä mun kokemuksilla esimerkiksi sosiaalityöstä, niin se on tosi harvinaista, että saa sellaista palvelua, että se niin kuin sit jää hyvä mieli tai että se sosiaalityöntekijä ottaa huomioon, mitä sä tarvit. Vaan sitten aina se vastaus on se, että meillä ei ole resursseja ja että kysy jostain muualta. Että se on niin kuin, että ihmiset yleensä tietää, mitä ne tarvii ja ne osaa kertoa sen. Mutta sitten kun ne kertoo sen, niin sitten niille sanotaan, että ei me voida, ei meillä ole resursseja. Niin sitten siinä vaiheessa alkaa niin kuin just se halu siihen niin kuin eteenpäin päämiseen, niin se alkaa pikkuhiljaa niin kuin tippua. Koska se sanotaan vaan, että ei me voida. Niin sitten siinä tulee sehän fiilis just tämä poiskäännyttäminen, että kukaan ei halua tukea mua, kukaan ei halua, että mä pääsen sinne työelämään. Että kaikki toimii koko ajan sitä vastaavaa, koska sitten hakee sitä apua tai tukea sitä ei saa. Niin silloin tulee sehän fiilis, että miksi mä edes menisin sitten enää sinne. Kiitos. Jermu. Sä kuvailet itseäsi sekatyöläiseksi, eli nykyajan haahuilijaksi, jolla on kaiken näköistä tekemistä, keikkahommia ja vapaaehtoistyötä ja jostakin saa palkkaa, jostakin ja sitten jostakin kehkeytyy ansioita sitten, millä elää. No mitä sä sanoisit evästykseksi ihmisille, ministeriöihin, lainsäätäjille, tutkijoille, muille, että miten tässä maailmassa voitaisiin auttaa siitä, että sellaisesta, no ensinnäkin siihen toimeliaisuuteen ja että siitä toimeliaisuudesta sitten kehkeytyisi niitä ansioita vaikka perusturvan kylkeen. Joo, Jermun ehkä, te varmaan tiedätte Käpylä Lippakiskan, joka oli pitkään sen uhan alla, että se myydään jollekin ulkopuoliselle. Sen tarinahan alkoi siitä, että joukko nuoria näki sen Lippakiskan ja katsoi, että vau, se tuossa on hieno paikka, että ruvetaan pitää siinä kahvilaa. Ja Jermu ja Jermun kaveri toi sitä jengiä, jotka valtasi tämän Lippakiskan ja sitten lähti pyörittää sitä ja keräsi siihen asiakaskunnan. Ja sitten tekevät sitä edelleenkin silleen, että ei tärkeintä ole se tulo siinä, vaan se, että ihmiset saa yhteyksiä ja kavereita ja on kivaa ja kahvia. Oletko valmis? Toi on tosi paha kysymys, mutta nyt kun mä kuuntelin, mitä Linnea kertoi, niin tulee heti ajatuksia siitä kommunikaatiosta. Ja ylipäätään siitä, että no, mun mielestä me pelätään ihan hirveästi asioita. Me ajetaan jo valmiiksi semmoiseen muottiin kaikkien koulutusten ja no, mä kuuntelin nyt Sakarin esitystä ja mulle niin kuin puolet siitä on ihan hepreaa jo ton kielen kautta. Toivottavasti te ymmärrätte, mitä te puhutte täällä. Mutta ihan ylipäätään se yksinkertaistaa asioita. Mä ymmärrän, että se on tosi vaikea tämmöisessä sokkelossa, missä me eletään, mutta olla rohkeampi, tehdä niitä asioita, mitä itse huvittaa. Ei mikään muutu, ei mikään laki muutu, ei mitkään normit muutu, jos ei niitä venytä itse, jos sä vaan kokeile. Ja
ja en mä tiedä, mun mielestä niin kuin asiasta toi joku minimitulo tai mitä niitä nyt sitten onkaan, niin kysin pitää niin kuin jokaisen pystyä tavallaan tehdä jotain, mutta jos me suljetaan heti se tekemisen maailma, eli on se sitten työkokeilu tai ihan mitä tahansa, niin jos tavallaan mietin jotain hienoja sanoja, ihan sama. Periaatteessa niin kuin mun mielestä jokaisen nuoren pitäisi pystyä kokeilemaan paljon enemmän asioita. On ne sitten duuneja, ei tarvitse tehdä mitään sopimuksia, sit, niin kuin isoja sopimuksia, tai, koska sitten sit tulee helposti se fiilis, että okei, tämä on se duuni, mitä mä en halukkaan tehdä, mutta mä en voi irtisanoa itteni täältä sen takia, että sitten mä oon 3 kuukautta ilman ruokarahaa tai mä en saa vuokria maksettua tai ihan mitä se sitten ikinä onkaan. Niin se, niin kuin, se paine on koko ajan ihan liian suuri. Ja sit sinne jää vaan, ihmiset jää kelluun. Toisaalta mä myös toivon, että meillä kaikilla olisi aikaa haahuilla vähän aikaa, koska sitten sieltä tulee ne oikeanlaiset kysymykset itselle, että mitä mä haluan tehdä tai mitä mä edes uskallan kokeilla. Niin silleen mä oon selviytynyt tässä maailmassa ilman niitä tukia jo vuosikaudet. Kiitos. Otetaan tähän sarjaan vielä Jaakon kommentti ja sitten Tarja ja Heikki saa miettiä omia kommentteja sen aikaa. Koska sulla on sitten yksi näkökulma siihen toimeliaisuuteen ja tekemiseen. Sä oot ollut pyörittämässä Social Kitchenia. Se on niin kuin, ymmärtääkseni sellaista tasaverosta toimivista eri ihmisten kanssa, työttömät ja ammattilaiset ja kaikki ihmiset. Ja se ei ole niin kuin palvelu varsinaisesti työttömille, vaan Social Kitchen on palvelu niille ihmisille, jotka tulee sinne ravintolaan. Se on oikea ravintola. Mutta siinäkin on omia kommervenkkejä, että sellaista saa pyöritettyä. Niin kertoisitko sä siitä? Joo, niin. Ja kerro, mistä sä oot? Joo, mä oon siis Jaakko Blomberin yhteismaaryystä. Tehdään kaikenlaisia tällaisia yhteisöllisiä juttuja. Ehkä siivouspäivä, tämmöinen kirppispäivä nyt on tunnetuin niistä, mutta nyt tässä tänä syksynä ollaan tällaista Social Kitchenia tehty kokki Jyrki Tsutsusen kanssa, jonka kanssa tehdään kaikenlaisia muunlaisiakin älyttömyyksiä ravintolamaailmaan liittyen. Ja sitten meillä ollaan haaveltu semmoista ravintolasta, joka pyörisi niin kuin tavallaan työttömien, tai olisi semmoinen niin kuin helppo askel työelämään, jonne pääsisi vähän elämästä ottamaan kiinni. Ja nyt ihan niin pitkälle ei ole päästy, mutta ollaan nyt pidetty tämmöistä pop-up-ravintolaa tässä syksyn aikana. Ja vähän, niin, siis sen sielläkin huomaa, että meillä on ihmisiä, joilla on mitään ravintola-alan kokemusta ja gourmet ruokana siellä vääntää aika hyvin kokio-ohjeistuksella, eikä siinä niin kuin tarvitse mitään vuosien koulutusta ja voi suoraan alkaa tekemään duunia. Ja nimenomaan, että se tehdään yhdessä, että ei ole mikään semmoinen, että nyt vähän puuhailla jotain pikkukivaa, vaan tehdään saman tien niin kuin rohkeasti laadukasta ruokaa, ja josta niin kuin jengi oikeasti tykkää ja että josta voi olla ylpeinen tekijätkin, että se ei ole mitään semmoista tekemistä tekemisen vuoksi, vaan oikeasti tehdään jotain merkityksellistä. Ja kyllä ne, tietysti niidenhän pitäisi itse olla tässä puhumassa, en mä tiedä miksi mä tässä olen, mutta voihan mä sanoa vähän semmoista fiilistä, mitä mulle siinä on tullut, niin kyllä ne on sitä digannut ja ollut mulle sanottiin sitä ennen, että ette te voi aloittaa 10:00, että ei sinne tule kukaan, ja kaikki ne on sinne aina yleensä ajoissa tullut, ja vähän voi olla ollut darra, että on pitänyt käydä välillä laattaa, mutta silti on tullut paikalle, en tiedä kuinka moni tulee työelämään siinä kunnossa, mutta ne tulee. Ja mikä kertoo aika paljon niiden, niin kuin siitä, että miten fiiliksissä ne on, ja sanoa, että niin kuin parasta, mitä on monen viikkoon tullut tehtyä. Mutta ja kyllä niillä on niin kuin se palaute on sitä, että jos tämmöistä niin kuin voisi tehdä aina silloin tällöin, tai vaikka niin kuin koko ajankin duuniksi, niin kyllä ne tulisi tekemään, mutta tällä hetkellä ei ole oikein mahdollista, ja nyt me ei tietysti niin kuin voida sitä mitään palkkaakaan niille maksaa, koska tuet sitten menisi, niin onhan tässä niin kuin vähän tällainen ongelma. Miten sä niin kuin sanoisit, että mikä helpottaisi semmoisen pyörittämistä? Sä viittasit niin, että tuet menee ja... No tietysti, no
perustulohan sitä helpottaisi. Se, että niin kuin oikeasti olisi joku helppo tapa, jolla niin kuin ne vois tienata ihan niin kuin virallisesti. Ei tarvitsisi miettiä mitään. Että voisi sanoa, että tämän verran saatte rahaa. Tai sitten voitaisiin sanoa, että se mitä nyt tulee käteen, niin sitten jaetaan ja suoraan tulee tilille. Niin kyllähän se niin kuin olisi sitten ihan erilainen motivaattori siinä touhussa. Onko teille tullut voittoa siitä ravintolan pitämisestä nytten? No joo, siis voittoa. Joo, voittoa tehdään hirveät massit. Siis kyllä siitä nyt tietysti jonkin verran rahaa jää, eihän siinä muuten mitään järkeä, että pitää sitten jonkinlainen palkinto saada. Me ollaan sitten käyty yhdessä syömässä niiden kanssa. Ja no toivottavasti tämä on nyt ihan ok. Mutta meillä on myös hinnoittelu ollut sillä tavalla, että maksu oman tunnon mukaan, että me halutaan siinä myös rikkoa vähän näitä normeja, että siellä on sitten, että voi tulla myös syömään niin kuin nekin, joilla on vähemmän tuloja ja sitten ne, joilla on vähän enemmän, niin voi heittää vähän enemmän puolestaan. Yksi tyyppi heitti sen 25 senttiä, mutta sillä oli kitara mukana ja niin sanottiin, että heitä sitten keikka vastineeksi, sitten se heitti. Ja sitten myös nämä tekijät on saanut kutsua sinne kavereita ilmaiseksi syömään, koska ajatuksena tietysti niillä ei välttämättä ole hirveän usein mahdollista tarjota ravintola-illallista, ja sitten kun voi tarjota illallisen, jonka itse on tehnyt, niin kyllähän sitä, se aika erilainen fiilis on. Kiitos. No me ollaan tämän päivän aikana keskusteltu aika paljon siitä, että mitä se osallisuus tarkoittaa, ja nähty, että se on aika pitkälti, niin kun sitä tarkastellaan työelämäosallisuuden kautta ja osallistumisen kautta, että miten ihminen osallistuu erilaisiin yhteisöihin ja yhteiskuntaan. Sitten on myös puhuttu siitä, että osallisuus on myös vähän niin kuin semmoista ei niin aktiivista olemista, se on yhteyttä erilaisiin hyvinvoinnin resursseihin tai yhteisiin asioihin. Nyt mä kysyn Heikiltä ja Tarjalta, että miten te itse miellette tai ajattelette sen osallisuuden? Ja mitä tulee näistä virittävistä ja nuorten arvokkaista puheenvuoroista mieleen tähän liittyen? Tarja, laitat sä. Okay. Kiitos. Kun mä tulin tänne, niin mä mietin tätä kysymystä, että mitä se osallisuus on. Ja mä jotenkin ajattelen, että se on kuitenkin enemmän oma tunne. Että se lähtee siitä, että mulla on semmoinen tunne, että mä olen osa jotakin yhteisöä, mä olen osa jotakin tekemistä, mitä sä ehkä tuossa äsken kuvasit. Ja meidän ongelma tässä niin kuin yhteiskunnan, jos me puhutaan sosiaalipolitiikasta tai me puhutaan työvoimapolitiikasta, niin usein ajatellaan ikään kuin, että se osallisuus määritellään jostakin ulkoa päin. Ja sitten se on vaan sitä oikeata osallisuutta, mutta se mikä lähtee ihmisen omasta tekemisestä, niin siihen päinvastoin tulee usein niitä esteitä, että näin ja näin ei saa tehdä. Mä ajattelen vaikka työttömyysturvapuolta, jossa oli semmoinen vaihe, jossa niin kun jos kirvesmies on työttömänä ja tekee omaa taloansa, niin häneltä palaa työttömyyspäivärahat sen takia, että hän työllistyy omassa työssänsä. Mutta jos sairaanhoitaja tekee sitä samaa, niin hän saa tehdä, koska se ei ole hänen omaa työtänsä. Eli tämmöisiä hulluuksia sieltä niin kun järjestelmän sisältä löytyy paljon. Ja ehkä kyse on siitä, että meillä on liian kontrolloivat järjestelmät. Että ne, niin kuin musta sä sanoit hyvin tässä, että siellä jos luetaan niin kuin lakia ja sitä tarkoitusta, niin siellä on paljon hyviä asioita, joiden niin kuin ajatellaan toteutuvan. Mutta sitten jotenkin, kun resurssit on vajaat ja kontrolli siitä, että mihin rahaa saa ja mihin sitä käytetään, on hirveän tiukka, niin se johtaa siihen, että sitten tavallaan joudutaan jopa keinottelemaan sillä tilalla, mikä mulla on, että olenko mä työtön vai hoidanko mä lapsia kotona vai opiskelenko mä vai mitä mä teen. Ja nämä on niitä hulluuksia, jotka musta sitten estää sitä osallisuutta. Eli siinä mielessä, kun puhutaan norminpurkutalkoista, niin musta se voisi ehkä aloittaa näistä meidän sosiaaliturvajärjestelmän kontrolleista ja tietyistä tiukoista säännöksistä. Mutta enemmän mä ajattelen, että se on oma tunne ja lähtee siitä, että missä mä koen olevani osallinen. Että mä oon itse ollut joskus nuorena valtaamassa vanhaa kaljatehdasta, josta me tehtiin teatteri, ja se oli varmasti monelle porukalle tai monelle ihmiselle siinä juuri se osallisuuden muoto. Ei siitäkään tädit tykännyt, mutta sitten kun ne tajus, mitä se on, niin sen jälkeen me saatiin se teatteri ihan virallisesti, ja saatiin pitää siellä teatteria, ja se jatku. Mutta sitten ollaan taas siinä vaiheessa, että joku tällainen, joka lähtee vapaaehtoisesta toiminnasta ja omasta osallisuudesta, alkaa tullakin liian instituutioksi, ja sitten voidaan kysyä, että tukeeko se enää niiden samojen ihmisten osallisuutta, vaikka se siemen, josta se syntyi, oli aikanaan hyvä. Ja musta monessa hankkeessa käy myös näin.
Joo, kiitos, että sain tulla tähän teidän seminaariin. Tämä on tietysti vähän paha, kun ei ollut mukana näissä aikaisemmissa keskusteluissa. Ja aina silloin, kun on tämmöisessä paneelissa mukana, missä toiset ihmiset kertoo omia kokemuksia, jotka on hyvin koskettavia ja hienoja kokemuksia, niin tuntee olevansa keski-ikäinen setämies, joka maistuu paperille. Ja taas omat muistot nuoruudestakin on niin kaukana ja niin erityisiä, että ei niitä kannata tässä yhteydessä jakaa. Mutta tästä asiasta, niin mä ajattelen, että tosiaan osallisuus on sitä, että tulee nähdyksi, tulee kuulluksi, että on joku, joka näkee ja kuulee. Että se on jotakin niin kuin sosiaalista vuorovaikutusta, jotain sellaista, että joku tietää, mikä on mun nimi. Muistan joskus Helsingin Diakonissa laitoksella oli tämmöinen projekti kuin Nimi ovessa, tämmöinen asunnottomuusprojekti, ja se on minusta aika hieno juttu, että ihminen ei ole enää asunnoton, vaan on joku ovi, jos on oma nimi. Mutta tietysti sitten, kun puhutaan tästä osallisuudesta tässä kontekstissa, missä ilmeisesti tänäkin on puhuttu, niin se on kuitenkin oikeastaan niin kuin normatiivista osallisuutta, jossa tavallaan ajatuksena on tämä työelämäorientaatio. Ja siinä on tietynlainen ristiriita, koska sinänsä tämmöinen yhteisöllisyys ja ikään kuin osallisuus muutoin, niin siihen minusta tärkeä tekijä, joka siihen liittyy, on vapaus, henkilökohtainen vapaus ja vapaus tehdä omia valintoja. Ja sitten kun me puhutaan näistä hankkeista, niin meillä yleensä on kuitenkin ne valinnat on silleen, että me ajatellaan, että jotkut valinnat on fiksuja ja toiset sitten ei ehkä ihan olekaan niin fiksuja. Ja tämmöisen ristiriidan kanssa tästä joudutaan niin kuin kamppailemaan. Minusta niin semmoinen akuutti kysymys, mitä itse viime aikoina olen pohtinut paljon, on tämä perustulokysymys, jossa tämä jännite on minusta vahvasti olemassa, koska liittyen just niin kuin opiskelijoihin ja kotona lasta hoitaviin, että jos meillä on tämmöinen puhdasoppinen universaali perustulo, niin sillä voi olla sitten negatiivisia vaikutuksia siinä mielessä, että minun ja muiden opettajien opiskelijat, niin ne vaan jää hillumaan sinne opiskelupaikkoihinsa eikä valmistu. Ja sitten toisaalta sillä on se negatiivinen vaikutus, että saattaa olla, että yhä useammat naiset, varsinkin naiset, joilla on vähän koulutusta, ajautuu tämmöiselle kotiäitiuralle, joka ei ole näille naisille hyvä asia. On vaikeampi sitten päästä myöhemmin työelämään, jos tulee ero, niin on aika iso köyhyysriski, eikä myöskään hyvä lapsille, koska me tiedetään, että varhaiskasvatus on erittäin hyödyllistä lapsille lasten myöhemmälle elämälle. Että sinänsä tässäkin on tämä ristiriita, että kuinka paljon vapautta ja kuinka paljon tämmöistä niin kuin normatiivista osallisuutta. Oletko muuten miettinyt sit siihen sellaista, että miten sen ristiriidan ratkaista? No siinähän on erilaisia malleja sitä ajateltu, että okei, että ehkä opiskelijat voisivat saada perustuloa, mutta että osa olisi sitä lainamuotoista tai sitten oliko niin, että Kelalla oli väläytetty, että voisi ollakin sitten maksullinen opiskelumaksut, niin sillä tavalla otettaisiin se huomioon. Mutta ei se ole helppoa ja mä en oikein usko, että tämmöinen universaali perustulo voi nyt toteutua, että ehkä jossakin kauemmassa ja paremmassa tulevaisuudessa, mutta tuskin nyt ihan lähitulevaisuudessa. Minusta se on kyllä ylittämättömän iso ongelma. No Tarja Filatov, sinä viittasit myös siihen normien purkamiseen, kontrollin purkamiseen. Miten sä toteuttaisit sen, jos olisi mahdollista? No mä kun tätä perustulokeskustelua on käyty paljon ja aina, niin kuin, että ollaanko puolesta vai ollaanko vastaan akselilla, niin mulla aina tulee sellainen olo, että mä en tiedä minkä puolesta tai mitä vastaan mä olen. Mutta mä ajattelen jotenkin niin, että musta joku syy pitää olla sille, että saa yhteiskunnasta rahaa. Et siinä mielessä mä uskon tämmöiseen syyperusteiseen systeemiin. Mutta mun mielestä se syy pitäisi olla laajempi kuin se tällä hetkellä on. Eli se, että tekee jotakin, vaikka nyt sä kuvasit sitä kahvilaa, niin tämän tyyppistä, niin sehän on sitä osallisuutta, mitä usein yritetään rakentaa tai jollakin aktiivisella työvoimapolitiikalla tai ikään kuin ulkoapäin. Mutta jos se motiivi ei lähde itsestä, niin silloin tavallaan se tekeminen ei ole mielekästä. Mutta jotakin tekemistä pitää olla, jotta sitä rahaa voi saada. Eli se syyperusteisuus pitäisi olla siellä pohjalla. Ja sitten sen lisäksi me tarvitaan jotakin tarveharkintaisia osuuksia, koska on ihan eri asia olla vaikkapa yksinhuoltaja tai yksinäinen nuori, joka elää itsekseensä, tai olla vaikkapa vammainen tai tervetyötön. Että monenlaisia eroja. Ja siihen
siihen rinnalle tarvitaan myös näitä palvelujärjestelmiä, jotka auttaa. Mutta se, mikä mun haave on, niin on se, että meillä olisi nämä järjestelmät, joiden perustasot olisi lähempänä toisiansa. Että ei olisi niin isoja eroja sen suhteen, että miten, mikä se syy on, millä ikään kuin ollaan pois sieltä työelämästä. Mutta kyllä mä silti siihen työhönkin ihan tähän perinteiseen, ehkä perinteinen palkkatyö on väärä sana, koska se nyt on aikamoisessa myllerryksessä, mutta kuitenkin siihen työhön, jolla joku tekee voittoa ja josta saa palkkaa, niin siihenkin uskon, koska se on kuitenkin se, millä me rahoitetaan tämä koko järjestelmä. Ja niin kuin Heikki sanoi musta hyvin, että nämä ei ole hirveän yksinkertaisia asioita, niin mä jotenkin haaveilen semmoisesta älytilistä, joka laskisi toimeentulon niin, että kun me osataan käydä kuussa ja tehdä vaikka millaisia kummallisuuksia, niin mä en ymmärrä, miksi emme osata tehdä tietokonejärjestelmää, joka ikään kuin laskisi reaaliajassa sen, että silloin kun tekee palkkatyötä, niin se jokainen euro kannattaisi enemmän kuin tällä hetkellä. Ja että se laskisi nämä erilaiset sosiaaliturvan muodot, jotka olisi ehkä yksinkertaistettu, niin paremmin yhteen. Eikä niin, että se tulee viiveellä tai ei tule ollenkaan. Tai sitten joku asumistuki tai joku sitten siihen päälle tuleva tuki leikkaa sen pois, niin kuin tällä hetkellä herkästi käy, että vaikka työttömyysturvassa saa ansaita jonkun verran, jopa toimeentulotuessa, niin sitten tulee joku muu etuus, joka leikkaakin sen pienen hyödyn, että pitäisi saada tavallaan niin paljon enemmän palkkatuloa ennen kuin se kannattaisi oikeasti. Ja näitä loukkuja purkava järjestelmä on musta välttämätön, mutta mä oon tullut vähän skeptiseksi, koska näitä erilaisia tuloloukkutyöryhmiä on ollut hirveän pitkään, ja aina niissä on niin kuin tullut uusi tuloloukku. Eli sen takia mä jotenkin uskon, että sitä perustasoa pitäisi yhtenäistää. Niin viime viikollahan tuli kaksi tämmöistä, missä tämä sun kuvaama ongelma oli ratkaistu, kaksi mallia. Toinen oli tämmöinen kristillisdemokraattien kannustava perusturva, jossa esimerkkinä on Isossa Britanniassa kokeiltu ja nyt kai laajasti käyttöön tuleva Universal Credit. Ja toinen oli sitten demarinuorten tämmöinen yleisturva, jossa perusturva muodostuisi niin kuin kolmesta eri portaasta, josta alin olisi tämmöinen takuutulo ja sitten oli yleistulo ja kolmantena oli sitten aktiivitulo, ja alin taso olisi vähän korkeampi kuin toimeentulotukinormi, sitten olisi tämä yleistulo, joka olisi vähän korkeampi kuin nykyiset syy-perusteiset etuudet, ja sitten aktiivitulo olisi vähän korkeampi kuin mikä on nyt tämä, että työmarkkinatuella osallistuu johonkin ja saa 9 € päivässä. Että tämmöinen idea oli. Kiinnostava oli se, että siinä oli kuitenkin tämä takuutulo, niin käytännössä perustulo, mutta perustulo ei ollut jostakin syystä sitten mainittu kuitenkaan tässä näissä kalvoissa. Mutta tästä syyperusteisuudesta, niin sehän on jännä, että jos katsoo että meidän järjestelmää, joka kiteytyy tähän perustuslain 19 pykälään, jossa todetaan, että jokainen, joka itse kykenee huolehtimaan toimeentulosta, on oikeutettu niin kuin ihmisarvoisen elämän edellyttämään toimeentuloon ja huolenpitoon. Ja esimerkiksi tässä demareiden kalvosarjassa niin tämä oikeutettu toimeentulo, niin se on korostettu punaisella värillä, mutta kuitenkin se olennainen on se, että syyperusteisuudessa on tämä, mitä todetaan tämän momentin ensimmäisissä sanoissa, että jos ei itse kykene. Ja se, miten ei itse kykene, niin se viime kädessä palautuu sitten näin niin kuin toimeentulotuen myöntämisehtoihin, jossa on tavallaan niin kuin ainakin kolme eri tärkeää tekijää, jotka rajoittaa ihmisten vapautta. Ensimmäinen on se, että pitää tehdä työtä, jos kykenee, tai olla työtön. Toinen on se, että kykenemistä on myös se, että voi käyttää omalla tilillään tai vanhempien tilillä tai lasten tilillä olevia rahoja, eli saa jostakin, on omaisuutta tai jotakin tuloja, jotain muita. Ja kolmas tekijä on sitten se, että kykenemistä on myös se, että on onnistunut hankkimaan itselleen kumppani, jonka kukkaroa voi käyttää. Eli toimeentulotukea ja myös asumistukea myönnetään niin kuin asuinkunnille ja kumppanin tulot otetaan huomioon. Ja sehän on, se on erittäin rajoittava ehto. Ja sitten jos lähdetään niin kuin purkamaan tätä ja lisäämään tätä vapautta, niin tässä ne kolme tekijää oikeastaan on. Ja mun mielestä nyt ainakin näistä kahdesta jälkimmäisestä niin voisi aloittaa, että sosiaaliturva olisi oikeasti yksilöllinen, kumppanin tulot ei enää vaikuttaisi. Ja toinen tekijä sitten, että taattaisi joku semmoinen niin kuin perustaso ilman, että otetaan huomioon sitten niitä vanhemmilta saatuvia tuloja tai varallisuutta tai tämän tyyppistä. Että ikään kuin se iso juttu olisi, että päästäisiin pois tästä pitkäaikaisen toimeentulotuen käytöstä. Onko yleisöllä tässä vaiheessa näkemyksiä
kommentteja tai kysymyksiä? No tässä vaiheessa mä voisin päästä Jaakon purkamaan niitä normeja sinne. Opetus- ja kulttuuriministeri, onko sulla vielä jotain sanottavaa tähän hetkeen? No joo, en mä tiedä. Siis ylipäätään vaan niin jotenkin musta, no tietysti ei ole niin omakohtaista kokemusta noista tuista, mutta jotenkin vaan tuntuu, kun kuuntelee noita, että et, niin miksi se pitää olla niin vaikeita ja niin kuin, jotenkin niin kuin, mitä? Mutta se, että niin kuin, et se just se, että kun kaikille, sitten monille vähän epäselvää, että joo, mitä voisi tehdä ja niin kuin se, että tulee vähän semmoinen fiilis, että onko to, niin kuin kannattaako toi nyt kellekään? Et, eikö siinä voi olla vaan joku jonkinlainen vaan paljon parempi systeemi? Ei mulla ole mitään viisasta sanottavaa tähän, kunhan tässä löpii sen jotain, että saa jotain niin kuin lopetettua tai pääsen lähteen. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Kiitos. Linnean pitää myös lähteä, niin ennen kuin otetaan yleisöstä puheenvuoro, niin Linnealla oli vielä jotain sanottavaa. Ole hyvä. Ja kiitos. Niin, että kun näitä kehitellään tällaisia palveluita ja näitä malleja, niin sitten välillä tulee sellainen fiilis, että ne on niitä kehittelijöitä varten ne mallit, eikä niitä asiakkaita varten. Että sitten mun mielestä se, että pyöritellään asioita ja mietitään, että mikä olisi paras malli tai mikä ei ole hyvä ja tälleen, niin siihen menee sitä rahaa aika paljon, kun voisi kysyä vaan suoraan niiltä ihmisiltä, jotka niinku käyttäisi niitä palveluita, että mitä ne tarvii tai mitä niille pitäisi niinku kehittää, että ne pääsisi eteenpäin elämässään. Niin mun mielestä se olisi aika tärkeää. Ja sitten myös se, niinku se henkilökohtainen tuki, mitä saa paljon niinku kolmannelta sektorilta, eikä niinku just sosiaalityöntekijöiltä tai tällaisilta viranomaisilta. Että niistä usein saa vaan sellaista, että okei, sä saat päätöksen tai et saa päätöstä, mutta et sit just kolmannelta sektorilla saa sellaista inhimillistä kohtaa, missä sä tukee, että mitä mä voisin tehdä niinku sun hyväksi. Niin se on mun mielestä myös tärkeää. Kiitos. Kiitos. Me palataan sitten, kun sä oot lähtenyt näihin palvelukysymyksiin sitten, mutta palataan kuitenkin ensin näiden yleisöjuttujen jälkeen. Ole hyvä. Joo, mulla olisi suoraa aasisilta Linnean jälkeen tästä kolmannen sektorin roolista, eli on tavallaan semmoinen taustaorganisaatio, niin turvaverkko näille ihmisille, ketä yrittää löytää sitä omaa alaansa ja tekemistä, niin mun mielestä nämä työ- ja elinkeinoministeriön kädenpesutalkoot työllisyyspoliittisesta tai pitkäaikaistyöttömien niin palkkatuki ja muista jutuista, niin kyllä ne on niin kuin ruohonjuuritason toimijan näkökulmasta aika ikäviä. Et se vaan sitten tietää sen, että sitten tulee tuonne Eveliina Pöyhösen STM-puolelle, niin lisää asiakkaita ja kuitenkin meidän pitäisi ottaa näistä tulevista nuorista koppia ja saada heidän vahvuuksia esille. Ja se, että kun mä en näe sun nimeä, mutta sanoit hyvin sen, että jos ei se homma onnistukaan, niin yrityksistä voi tulla kenkää tai näin. Että kolmannella sektorilla on hyvä mahdollisuus kokeilla erilaisia aloja ja etsitään yksilöllisesti sellaisia ratkaisuja sen yksilön parhaaksi, eikä anneta heti kenkään ja jätetä heitteille. Mun mielestä tämä on ihan tärkeä kysymys tässä tilanteessa, kun eletään. Et järjestöjä pitää tukea jatkossa, että me saadaan nämä nuoret nousuun ja parhaassa työiässä olevat vähän vanhemmatkin ihmiset hyödylliseen käyttöön. Tähän sellainen aikataulu, että oliko ajateltu, että kun meille tuli nuo sähköäänet, niin 15.30 voitaisiin jatkaa paneelia ja päättää sitten tämä seminaari suoraan siihen paneeliin, jos teille käy. Tässä on hyvin ymmärrettävä niin kun ajatella noin, että kun puhutaan osallisuudesta, niin kuin Tarja Filatov sanoi, että se on ennen kaikkea niin kuin tämän henkilökohtaisen kokemuksen ja siitä näkökulmasta voi lähestyä. Sellainen ajatus on tietenkin
houkuttelevaa se on mielessä, mutta kun meillä on teemana on tässä vaan tämä, että lainsäädännöstäkö tukea osallisuuteen. Niin jos tavallaan lainsäädännössä on niin kuin lähdetty ja menty, tai sanotaan, että silloin kun siellä lähdetään siihen suuntaan, että entistä tarkemmin yritetään ottaa huomioon eräänlaisen myös tämän kokemuksen ja henkilökohtaisen tilanteen ja muiden, niin sen mutkikkaampaa ja sen pehmeämpää siitä lainsäädännöstä niin kuin tulee. Ja tavallaan myös sen tulkinnan varasempaa. Että ja sehän on koko tämän sosiaalilainsäädännön, se alkaa olla semmoinen viidakko, että se vaatii todella osaamista siellä puikkelehtiä. Tämä liittyy tähän myös tulla nähdyksi ja kuulluksi. Että siis siitä näkökulmasta tietenkin niin kuin mun mielestä lainsäädäntöön niin kuin kirjoitettaisiin, tehtäisiin, pitäisi miettiä, niin kuin, tämä liittyy nyt ennen kaikkea siihen tulkintaan ja siihen soveltamiskohtaan, että kuinka pitkälle asianosaisia sitten kuullaan. Tämä just tämä asiakkauspuhe helposti niin kuin tekee siitä vähän semmoisen oikosen niin kuin sen oletuksen, että kun me lähestytään, että me ollaan niin asiakas edellä ja asiakkuus tulee, miksei. Mä tällä nyt oikeastaan tätä nyt vaan tuon esiin, että silti mitä tässä on nyt pitkälle niin kuin tapahtumassa, se, että minkälaisiin tilanteisiin niin kuin ihmiset joutuu ja minkälaisissa tilanteissa ne joutuu niin kuin selviytymään ja tavallaan hoitamaan niin kuin asioitaan, niin monessa, siis kyse ei ole nyt vain Suomen lainsäädännöstä, vaan entistä enemmän myös EU-lainsäädännöstä ja siitä, mitä kansainvälisesti tapahtuu. Jos ruvetaan katsomaan, kuinka paljon niistä laeista, jotka eduskunnassakin tehdään, niin kuinka paljon niistä on lähtöisin muualta kuin Suomesta. Se on melkoinen osuus ja jatkuvasti niin kuin kasvava se kysymys. Niin tässä mä tarkoitan, että tässä tullaan nyt siihen, että me ei voida välttää niin kuin sitä, että kun me tätä lainsäädäntöä niin kuin käydään, niin me ollaan entistä enempi todella tämän laintulkinnan ja semmoisen asiantuntemuksen armoilla. Tuo esimerkiksi koko EU tapahtuu tämmöisen hyvin pitkälle, se on tämmöinen integraation lain avulla projekti, jolla myös pitkälle myös korvataan ihan poliittista niin kuin tahdonmuodostusta ja osallistumista, tämä on mun mielestä siis semmoinen niin kuin, kyllä niin kuin todellinen haaste, kun tuntuu siltä, että poliitikotkin ja virkamiehet on tässä suhteessa niin vähän pihalla. Haluatteko nyt kommentoida vai otetaanko yksi kysymys? Missä oli kysymys? Joo, ei oikeastaan kysymys, siis Yrjö Mattila Kelasta. Ihan palaan tähän tosiaan tähän, miten laki ja osallisuus on yhteydessä. Niin, täällä on puhuttu paljon perustuslaista, mutta meillähän on sitten näitä kansainvälisiä velvoitteita, eli Suomi on osana Euroopan neuvostoa ja on sellainen asiakirja kuin Euroopan sosiaalinen peruskirja. Ja siellä on aika paljon velvoitteita sitten ihan Suomeakin kohtaan. Eli muun muassa se, että on velvollisuus järjestää sosiaalietuudet, sosiaaliturva ja ylläpitää sitä. Suomi ei toistaiseksi ole irtisanoutunut tästä artiklasta 12 siellä peruskirjassa. Ja siellä on kyllä nyt Euroopan neuvoston sosiaalinen komitea on todennut, että nämä Suomen perusetuudet, eli työmarkkinatuki, toimeentulotuki, nämä minimipäivärahat ja niin edespäin, niin ne on aivan liian alhaisia. Eli siis ne ei vastaa ollenkaan sitä, mitä Euroopan neuvosto edellyttää. Ja no siitä on päätös, mutta se on vaiettu kuoliaaksi Suomessa, ei siitä puhuta. Eikä tämä hallituksen ohjelma ei kyllä sisällä sitä, että näitä perusetuuksia nostettaisiin.
niin siihen nähden tämä keskustelu tästä perustulosta, niin minusta se on vähän kreisiä, koska nyt nämä nykyisetkin etuudet on liian alhaisia. Ja siitähän tämä työttömyys ja köyhyys nimenomaan johtuu. Eli pitäisi jotenkin keskittyä siihen, että miten nyt sitten nostettaisiin näitä huonoja etuuksia, jolloin sitten moni muu asia ratkeisi niin kuin itsestään. Nyt jos kommentoitte vaikka yhteen kommenttiin, koska minulla on vielä yksi kysymys teille, minkä mä haluan esittää. Siirretään mikkejä nyt edes taas. Mutta jos ajattelee tätä perusetuuksia ja sitten tavallaan näiden lisäetuuksien välistä ristiriitaa, niin varmasti monta mutkaa poistuisi sillä, että meidän niin kuin ensisijainen sosiaaliturva, olipa se syyperuste mikä tahansa, työttömyys tai sairauspäiväraha tai vaikkapa sitten lapsenhoivat ja muut, niin jos se olisi tasoltansa korkeampi, niin poistuisi tavallaan niiden lisäturvien, olipa kyse sitten asumistuesta tai toimeentulotuesta tai muusta tarve. Mutta toisaalta esimerkiksi asumiskustannukset on niin suuret, että pitäisi olla aika korkea perusturva ennen kuin se puoli poistuisi, mutta ehkä se toimeentulotuki poistuminen olisi se niin kuin ensisijainen, jolla purettaisiin aika paljon byrokratiaa. Siihen on pyritty esimerkiksi sillä, että työmarkkinatuen tasoa korotettiin, mutta se ei vieläkään noussut oikeastaan riittävän korkeaksi, jotta se olisi poistanut toimeentulotuen tarpeen ainakaan yksin asuvien kohdalla pääosin. Mutta sitten tähän lakipohjaan mä voisin sanoa sen verran, että musta tavallaan on niitä osallistumisen esteitä, vaikka se asunnottomuus, mikä oli musta hyvä esimerkki, nimi ovessa tai sitten joku muu, se, että ei ole päässyt koulutukseen tai ei saa itsensä kuntoon, ei saa terveyspalveluita tai mielenterveyspalveluita tai muita, niin nehän on niitä, joita sitten taas lailla voidaan turvata. Mutta musta se ongelma on se, että näiden suunnitelmien, joiden tarkoitus olisi ottaa se ihmisen oma tahto mukaan, niin niiden tekemisessä aikapula, resurssipula ja ehkä osaamispulakin on usein aika iso. Ja sitä kautta tavallaan syntyy se ristiriita, että tehdään enemmän sitä, mitä ikään kuin sieltä viranomaisnäkökulmasta näyttää oikealta ja hyvältä ja tuottavalta. Ja siihen se ihminen ei pääse mukaan. Ja siinä ruvetaankin puhua sitten jo eri kieltä. Niin tuossa on jännä ristiriita niin kuin Yrjö ja sitten Sakarin kommenttien välillä, että Sakarilla on ikään kuin näkökulma, että on huono juttu, että ulkopuolelta tulee jotain tänne Suomeen ja sitten Yrjö taas vetosi siihen, että no sanotaan, että sä olit problematisoit sitä aika syvällisesti. Et sinänsä tavallaan tämä, musta mä oon samaa mieltä, että perusturvaetuudet on liian matalia, mutta jotenkin vähän niin kuin huolissani tästä sopimuksesta ylipäätään tämän Euroopan neuvoston legitimiteetistä tässä asiassa, koska se todellakin se asia, en tiedä, että miten se, millä prosessilla se on syntynyt, mutta jotenkin näyttää siltä, että Suomessa ilmeisesti muissakaan jäsenmaissa niin tämmöistä suhteellista perusetuuksien tasoa määrittävää pykälää, niin ei ole halukkuutta missään noudattaa. Ja jotenkin ajattelisin, että kuitenkin tämän tyyppiset kysymykset on vähän sellaisia, että ne pitäisi lähteä täältä suomalaisista poliittisista prosesseista, eikä ehkä siitä, että jossakin muualla on sitten tällä tavalla sovittu ja ehkä ei ole sitten ymmärretty, mitä se tarkoittaa. Että mä olen samaa mieltä Tarjan kanssa tässä, että tämä toimeentulotukiriippuvuudesta pois pääseminen olisi se ensimmäinen iso juttu. Ja senkin kanssa ollaan tässä nyt yli 20 vuotta kamppailtu ja on tullut vähän kaksi askelta eteenpäin ja yksi askel taaksepäin, ja nyt tämä viimeisin askel oli taaksepäin aika iso, että ongelma on huomattava, että jos siitä päästäisiin, niin se olisi jo iso edistysaskel. Ehkä sitten sellaisessa tilanteessa, kun me ollaan jotenkin handlattu tämä ikääntymisen mukanaan tuoma sosiaalimenojen ja terveysmenojen lisääntyminen ja talous kasvaa, niin sitten ehkä on aika sitten ottaa naftaliinista nämä utopiat sitten universaalista perustulosta tai suhteellisesti määriteltystä vähimmäisetuuksien tasosta. Palataan ihmiseen asiakkaaseen, mitä Linnea puhui tuossa ennen lähtöään, se mihin viitattu muutenkin. Usko ja toivo ja luottamushan kantaa aika monen vaikeuden yli. Jos ihmisellä on uskoa ja toivoa, niin sitten on myös näkymiä, että voi päästä eteenpäin. Nyt uudistetaan sosiaali- ja terveysjärjestelmää ja puhutaan paljon siitä rahoituksesta, mutta vähän jalkoihin on jäänyt se, että
että miten niitä palveluita uudistetaan. Sitten toisaalta tiedetään nykyään, että joihinkin esimerkiksi päihde- ja mielenterveyspalveluihin on tosi vaikea päästä, tai sitten ne ei kohtaa sitä ihmisen tarvetta, että siellä vaaditaan joko niin vahvaa sitoutumista ideologiaan tai niihin käynteihin, että ei pääse sinne. Ja sitten, että toisaalta, missä myös puhuttiin asiakkuudesta, niin tutkimuksen perusteella näyttäisi vähän siltä, että ihmiset, joilla on vaikeuksia, niin kokee, että niissä palveluissa ne päätyy semmoiseen hierarkkiseen suhteeseen, joka ei sitten edistä sitä uskoa ja toivoa ja luottamusta, koska siinä ollaan niin kuitenkin alisteisesti suhteessa ammattilaiseen. No miten näitä palveluja, palvelujen henkeä pystyisi uudistamaan, että se vastaisi enemmän siihen, mitä Linnea sanoi, minkä hän koki, että kolmannelta sektorilta saa, ja pystytäänkö siihen ylipäänsä lainsäädännöllä jotenkin vaikuttamaan? Niin, tutkimushankkeessa, missä Anne-Marikkaa puhuttiin yhdessä, niin siellä oli tämmöisiä köyhyyskirjoituksia ja lukettua, että oli sosiaalityöntekijä, joka oli mennyt asiakkaan taas kohdille. Tämä oli semmoinen, mutta olisi tällaista niin kuitenkaan lainsäädännössä edellyttää. Mä ajattelin, että enemmän se niin muutos lähtee tuolta koulutuksesta ja ammattilaisten keskinäisestä yhteydenpidosta, täydennyskoulutuksesta ja tämän tyyppisestä. Mutta olen kyllä todella huolissani siitä, että mitä aikuissosiaalipuolen työlle tapahtuu tässä sote-uudistuksessa, koska se on ollut vahvasti, tai tavallaan kritiikkinä on se, että se on viranomaistoiminta, joka etääntyy ihmisistä. Tämä alun perin kuitenkin sosiaalityö on ollut sitä kunnan isien ja äitien työtä, jota on tehty lähellä kuntalaisten kanssa, ja siinä on ollut tietynlainen läheisyysperiaate. Ja nyt se läheisyysperiaate eräällä tavalla katoaa, koska meille tulee nyt ehkä sitten jo toivottavasti ylihuomenna nämä alueet, joiden määrä kuitenkin älyttömän paljon pienempi kuin nykyisen kuntien määrä. Ja sosiaalityön järjestäminen on menossa sitten sinne, mitä sitten tapahtuu tällä asiakkaiden kohtaamiselle ja tavallaan sen läheisyysperiaatteelle. Mä tulen teoropoliitikan puolella sanomaan, että meidän ongelma on se, että me kuvitellaan, että työttömyys on jotenkin ohimmilla ilmiö ja että sitä voidaan hoitaa projekteilla ja semmoisilla ikään kuin hankerahoituksilla ja muilla. Että me kuitenkin hyväksytään, että sosiaalipuolella sitten taas vaikka mielenterveystyö tai päihdetyö tai tyyppiset asiat on pysyviä. Ja vaikka meillä olisi kummallinen suhdanne, niin meillä on aina niitä ihmisiä, jotka jäävät työttömäksi, koska rakenteet muuttuu niin voimakkaasti, että se ikään kuin tulee kaikkia automaattisesti työmarkkinoille ja samaan aikaan tehokkuusvaatimukset kasvaa. Jotenkin mä ajattelen, että jos meillä olisi yhteinen rahoitus, jossa tavallaan ne jotka ovat alan ammattilaisia, niin voisi katsoa yhdessä sen ihmisen kanssa, joka siellä apu- tai toimeentulon piirissä on, että mitkä on ne välineet, jotka auttaa. Liian usein käy niin, että kun me katsotaan meidän nykyisiä lakisääteisiä välineitä, niin vaikka palkkatuettu työ tai kuntouttava työtoiminta, niin tiedetään, että ihminen kykenisi täysin reilusti palkkatuettuun työhön, kun vaan olisi se työpaikka, ja sitten saattaa olla, että se työpaikkakin olisi, jossa sitä työtä voisi tehdä ja päästä sitä kautta eteenpäin, kun rahat on väärällä paikalla. Ne ei ole siellä palkkatukimomentilla, vaan ne on siellä kuntouttavan työtoiminnan momentilla. Ja sitten yhtäkkiä pistetäänkin ihminen kuntouttamaan työtoimintaa sen takia, että raha on väärässä paikassa. Siinä mielessä mä kuvittelin joskus, että jos meillä niin tulisi tämmöinen kuntapohjainen vahva sosiaali- tai isommat peruskunnat, joissa olisi vahvasti terveys- ja sosiaalityö integroituna toisiinsa, niin se voisi olla se paikka, jossa sitten olisi se yhteinen rahapussi, eikä olisi valtion ja kunnan rahaa ja sitten vielä välissä kuntayhtymänkin rahaa. Mutta nyt jos mennään näihin niin siihen, mihin sote nyt on menossa, niin voi olla, että mennään vielä monimutkaisempaa rahoitusjärjestelmää, mutta oleellista olisi se, että se ihmisen tarve määrittäisi sitä, että mitä palvelua hän saa, eikä niin, että se mitä rahaa vieläkin viranomaisella on käytössä, määrittää sitä, mitä se jää. Vaikka asiakkaasta puhutaan sille ihmiselle tai asiakkaalle tarjotaan. Ja tämä on sitä äänistä aika paljon sitä systeemiä, mikä meillä nyt on. Ja tuo ehkä se vieläkään tunnu, että mä en saa sitä, mitä mä tarvitsisin, vaan mä saan jotain sitä, mitä tuolla on nyt tarjolla. Tai toisaalta sitten osittain myös tuo ohjaus, joka on jälkeen vähän määräisiin toimenpiteisiin, jos se ei ole hyvin tehty. Mä jatkaisin kysymyksellä sulle. Siinä välityömarkkinaraportissa, niin
mainitaan, että pitkäaikaistyöttömyyteen pitäisi vaikuttaa myös sillä tavalla, että asenteita työnantajia kohtaan voisi koittaa muuttaa. No sitä nyt ei varmaan lainsäädännöllä ratkaista, mutta oliko teillä jotakin ajatuksia siitä, että miten niitä asenteita muutetaan sillä tavalla, että pitkään työttömänä ollut ihminen olisi helpompi ottaa duunia? No yksi sellainen, mitä olen ajatellut, on sokkokäski tietyllä tavalla, että meillä on ollut sellaisia kokeiluja, joissa on ollut tietysti tällainen mahdollisuus siirtää pöydässä toiseen ja siellä ikään kuin itse etsii paria itsellensä, mutta samalla tavalla on ollut tämmöisiä hankkeita, joissa on ollut työnantajia ja työttömiä työnhankkijoita. Ja kun ne työnantajat eivät tiedäneet työttömien työnhankkijoiden historiaa, vaan on huomannut näin kasvatukseen. Ensimmäisen kerran kysynyt muutaman kysymyksen. Onkin tullut paljon positiivisempi kuva siitä ihmisestä kuin mitä se paperi, joka kertoo, että mä olen ollut 3 vuotta työttömänä ja olen tietyn ikäinen ja jotakin. Eli semmoisissa on tullut sellaisia kohtaamisia, joissa työnantaja on sanonut, että olisi ikinä kohtanut tuota tyyppiä, jos olisin nähnyt sen paperin ensin. Mutta kun näkikin ihmisen ensin, niin sitten palkkasi. Ja tavallaan tämän tyyppistä ajattelua me tarvittaisiin, mutta kyllä sitten myös tätä ihan yleistä asennemuokkausta. Nyt aina kun syntyy tai ollaan menossa korkeimpaan työttömyyteen ja on vaikea ajat, niin jotenkin ruvetaan syyllistämään työttömiä. Et ne on tietysti koko työttömyys on syyllistää, että työttömät ovat työhaluisia eikä työhaluttomia eikä halua mennä töihin. Et se kääntyy niin kuin aivan nurinkuriseksi. Et mä ymmärtäisin, että noususuhdanteen aikana puhuttaisiin tämmöisistä. Mutta kun se nousee aina silloin, kun ollaan lamassa, niin se kertoo myös tästä niin kuin syvästä tavallaan epäluulosta sitä kohtaan, että miksi ihmiset joutuu työttömäksi. Kertomalla enemmän siitä, että minkälaisia ihmisiä joutuu työttömäksi, minkälaisista niin kuin millaisella ammattiosaamisella ja tekemisellä ja historialla ihminen voi ajautua vaikka pitkäaikaistyöttömäksi, kun sattuu asumaan jossakin väärässä paikassa tai sattuu olemaan joku este sen työssaannille tai sitten vaan niin jonkun sen alan töitä, eikä ole onnistunut työmarkkinoilla, vaan työntämään itselleen palkkatyötä. Siinä mielessä se Jaakon esittelemä social kitchen oli hyvä toimintamalli, koska siinä ihmiset eri yhteiskuntaryhmistä kohtaa toisiinsa. Samalla me katsottiin valtionkertainen yhteydenpäin tässä aikaisemmin, niin siinä ohjaaja oli oivaltanut, että ihmiset eivät ole paiskoja ja saamattomia, vaan hyvinkin työhalukkaita. Nyt olisi vielä mahdollista kysyä jotakin panelisteilta. Joo, mä olisin kysynyt tämmöistä ajatuskoetta, että siis Tanskassa on tämmöisiä kokeiluja, että ihmisten osallisuutta on pyritty niin kuin tutkimusasetelmassa lisäämään sillä, että heille on annettu selvää rahaa. Tällaisia suhteellisen heikosti toimeen tulevia mielenterveyskuntoutujia on ollut tässä tapauksessa ja koeryhmä. Ja ne tulokset oli kiinnostavia, niiden sosiaalinen osallisuus kasvoi huimasti. Heillä oli varaa esimerkiksi lähteä sukulaisten syntymäpäiville, ostaa lahjoja, tavata ihmisiä paikoissa, missä täytyy maksaa kahvinjuonista ja niin edelleen. Eli mitä te ajattelette tästä, jos me mennään niin kuin raha edellä, joka periaatteessa on se perustulon idea, mutta tässä on vielä se ajatus, että sitä rahaa annetaan enemmän kuin se niukin mahdollinen. No samoin Iso-Britanniassa on kokeiltu sitä, että asunnottomille ihmisille on annettu ihan huomattavia summia ja testattu, että pitääkö se paikkansa, että ihmiset, jotka on asunnottomia, niin ei osaa käyttää rahaa. Ja on todettu, että ei todellakaan pidä paikkaansa, että nämä ihmiset on kuitenkin pystynyt käyttämään nämä rahat ihan fiksuihin tarkoituksiin ja parantamaan niillä omaa hyvinvointiaan. Mä en tiedä siitä, että kuinka paljon vaikuttaa se, että se on ikään kuin kertaluontoinen ja sellainen, niin kuin se tulee niin kuin ylimääräisenä, että sitten jos se on joku säännöllinen korotus jonkin säännöllisempää perusturvaa, niin sitten se saattaa häipyä se vaikutus, mutta toi on ihan kiinnostavaa. Ja tietysti siinä on myös vähän samantyyppinen ajatus, mikä on tämmöisessä henkilökohtaisessa budjetoinnissa, että sen sijaan, että annetaan ihmisille jotain tiettyjä kriteereillä tiettyjä palveluita, mitä näiden ihmisten kuvitellaan tarvitsevan, niin annetaan pottirahaa ja sanotaan, että käytetään sen mukaan, mihin tarvitset näitä palveluita. Tämä on esimerkiksi vammaispalveluissa käytetty tämän tyyppistä, mutta ehkä peruslähtökohtana on niin kuin usko siihen, että ihmiset pystyvät käyttämään rahaa parantaakseen omaa tilannettaan. En pidä yhtään ajatuksesta. Ihan turhan päivä, tai siis todella turhan päivästä mun mielestä elää sen niin kuin raha edellä ylipäätänsä. Se on ihan sama, onko sulla 400 vai 800, sä saat sen käytettyä. Toi on vähän semmoinen, että
kyllä nyt mun mielestä enemmänkin pitäisi lisätä sitä tietoisuutta niistä paikoista, missä sun ei tarvitse käyttää rahaa, tai lisätä paikkoja, missä ei tarvitse rahaa. Ja katsoa tavallaan sitä kautta se sosiaalinen puoli hoituisi, yhteisöllisyys ehkä kasvaisi toivottavasti, mutta mieluummin vähemmällä rahalla. Se oli hyvä pointti tavallaan siitä, että mennäänkö raha edellä. Mutta kyllä mä tietyllä tavalla uskon siihen, että sitten kun ollaan siellä minimissä, niin jos sulla ei ole rahaa siihen bussilippuun, niin toinen vaihtoehto on se, että meillä isoissa kaupungeissa esimerkiksi julkinen liikenne olisi maksutonta, joka tukisi vihreämpää elämäntapaa ja ohjaisi meitä ehkä enemmän käyttää julkista liikennettä, ja silloin sitä rahaa siihen bussilippuun ei tarvittaisi. Mutta silloin kun meillä on maksullinen järjestelmä, niin silloin tavallaan tämmöiset asiat edistää sitä, että voi tavata muitakin ihmisiä, että kyllähän usein niin kuin köyhyys tavallaan supistaa sun elinpiiriäs, koska on niin paljon esteitä, joiden yli ei pääse. Mut mä luulen, että se... En halua väitellä sun kanssa, mutta se köyhyys myös nostaa tavallaan sun kekseliäisyyttä. Sekin on totta. Nyt jäi yleisöpuheenvuoroja käyttämättä. Valitettavasti meidän aika loppui, mutta säästäkää ne seuraavaan seminaarikertaan. Mä kiitän panelisteja erittäin paljon, että tulitte paikalle ja keskustelitte. No niin, kiitos. Me Sokran työntekijät kiitetään teitä tästä seminaaripäivästä. Ja Pika Kalluppi, toivotteko, että tämän tyyppisiä lakiseminaareja järjestettäisiin useammin Sokran tiimoilta? Voitte antaa sitten palautekyselyssäkin meille evästystä jatkoon, mutta kiitos paljon.